Hei! Tämä menee aivan rullalle. Possen suihkuralli on rantautunut Lauttasaareen, koska Suomi pelaa juuri tällä hetkellä Liechtensteiniin vastaan. Futiksessa johtaa 1-0, niin tämä suihkuralli on with a twist. Kyllä, ja säännöt tulee tässä, kuunnelkaa tarkasti. Meillä on siis aikaa toisen puoliajan verran juosta suihkuissa, mutta lisäpisteitä tulee, jos löytää kisakatsomon 1 lisäpiste, jokaisesta maalista 2 lisäpistettä, ja jos näkee loppuvihellyksen, niin kaikki pisteet tuplataan. Tässä on yksi joukkue, minä, Tuija, Viivi, ja siellä on toinen, HP, Iina ja Jarppi. Ja nyt on kisahurmos päällä, sit mennään. 3, 2, 1. No mä oon tulossa vaikka teille tai jollekin toiselle suihkuun. Suihkuun? Jep. Nyt mä en kyllä avaa, en mä päästä ketään meille suihkuun. Kukkalähetys. Kuulostaa rennolta kaverilta. Sä oot kyllä niin pelottava meidän parempi. Ja mä kysyn tämän. Toki ei tarkoita sitä, että mä en voisi sitä olla. Moi. Oikein hyvää iltaa. Hei. Miten moi täällä voidaan? Moi. Noin. Mikä on tilanne? Minkä nimiset koirat? Se on aina tärkein. Mitä ne nimet on tullut? No oikeastaan ne on Espanjan rescue-koiria. No ei käy. Tämä on hauskata. Olen kuullut, että Lauttasaari on siis onnellisten ihmisten saari. Mutta ei ne ainakaan kyllä vieraita halua. Älkää tullut pilaa, kun meidän on. Ihan varma. Mä oon ihan varma, ei kiitos. No, ei mitään, oikein hyvää illaa. Älä vaan kato littiksen alle. Sitten on nimittäin uudet traumat ja sit pitää sijoittaa huomioon. Moi. Moi. Saadaanko tulla suihkuun? Me tullaan. Tervetuloa. Yes. Oh, yes. Katsotko matsia? Täällä on kisastudio. Yes. Voi kisastudio. Pisteitä ropista. Me vedetään tästä suihkua. Ei, mikä täällä? Ja sitten tuutte niinku pikavauhtia kaikki käymään suihkuun. Se jää matsi keskeen, me saadaan pisteen. Puoli tuntia aikaa. Andy. Pidä itse miehenä. I love you, man. Hasta luego. Estos pantalones no son míos. Eli hetkinen, eivät nämä ole minun housuni. Mä sanon mun pilkun. Hei! Nyt kun se tulee, niin kaksi pistettä! Koti on ihana tunnelma. Tää on just se ongelma naisille. Hyvää yötä. Me tultiin vaan suihkuun. Sanottaako mun miehelle terkkuja, kun se lähti kaverin kanssa? Ei! Joo, terveisiä vaan! Kyllä, Kalle, sä täällä on. Kiitos, että tulit mukaan. Kiitos, kiitos teille. Yes, hei! Oikein hyvää iltaa ja Suomen peli-iltaa. Onko teillä kisastudio? Joo, no, katsotaan ne telkkarit asiaan, niin... Niin päästäisikö me suihkuun? Suihkuun? Joo. Okei. Ja kisastudio! Suomi ottaa 2-0. Tuliko just äsken? Nyt! Tuliko se just? Hei! Hauskaa iltaa, mami! Moi! Mistä se tuli? Tosta yläkerrasta. Tosta yläkerrasta. Tuija Pehkonen, Iilipumppalinen. Sinulla on herrasmies, joka on pyyhkeet ojosta tuolla. Ihana! Kyllä, kyllä. Vähän on olo. Hei, oiskohan se niinku merkki, että meidän pitäis lähteä? Kiitoksia. Kiitoksia. Kumpat olisitte tarvinnut. Skumpat? Niin. Onko teillä skumppaa? No on! No, aivan varmaa! Onko maali? Saati maali! Kuulimme nolla! Ja me oltiin kisasta! Hyvä meininki! Ai sääkeli! Hei! Ihanaa! Onko teillä kisasta? Suomi! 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 Suomalainen, jos sä et kato jalkapalloa. Esittää jalkapalloa. Minä
Minä katson tällä ruotsalaista dekkaria. Vaihda nimes. Päivä. Päivä. Hei. Hei vaan, onko teillä kisastudiot täällä? Ei. Mitä? Mitä? Kyllähän nyt sinäkin pitäis terve. Pitkästä aikaa. Ai, mitä? Me lähdetäänkin Pehkosen kanssa tuonne. Moikka, ootte ihania ihmisiä. Moikka. Nyt käydään tuplaamassa. Nyt käydään tuplaamassa. 5,5 minuuttia jäljellä. Meidän pitää jäädä tänne. Mitä me voidaan myös tehdä semmonen yritys, että me juostaan niinku yks käy koputtaa ja tullaan hakemaan. Joo, ehdottomasti. Se on tosi tuplaus, voi olla tänään avain onne. Noin, nyt me ollaan saatu tästä piste. Niin mä jätän oven auki ja mä käyn tossa vieressä. Ai sä meet. Mä tullaan suihkuun. Please. Onko kisastudio? Tää onkin hyvä lähettää Lamperi yksin. Olisiko lähettäneet esimerkiksi Miss Suomen? Mut ei. Hei, olen random läski Turusta. Voisinko päästä suihkuun? En. Selvä. Suomi! 7! Ja sieltä vielä iso potku! 5! 4! Sieltä vielä vielä ehtii! 2! 1! Ja me ollaan todennettu sitä suihkuralli, mutta vieläkin tärkeämpää on pisteet. Mitä suihkuralli perätti? Paljon tärkeämpää kuin no niin. Loppupeleissä tänään tosiaan käytiin yksi vieläkin tärkeämpi kisa. Eli kolmannella pisteet. 1, 2, 3, 34! Onnea huuhkajat! Kiitos Ina Mikkola ja Tuija Pehkonen. Tässä lähetyksessä tulossa vielä muun muassa Posse GP-ratkaisu, sillä Lakko ja Robin on vielä ajamatta, sekä Sätky Ukko. Nyt käydään pienellä katkolla ja nähdään kohta.